Moikka Ville. Moikka. Mitäs kuuluu? Hyvä. Joo. Oletko koskaan itse kokenut kiusaamista? Oulu aikaa. Ai. Joo. Se on hurjaa. Joo. Miltä se tuntui? Pahalle. Miten sä selvisit siitä tilanteesta? No sen, että siihen tuli... Toiset tuli auttamaan. Joo. Tuntuuko se hyvältä, kun toiset auttavat? Joo. Mitäs ajattelet, että miten itse voisit toimia ja miten me voitaisiin toimia, jos nähdään, että jotakuta kiusataan? Sama riisi. Jos ei muuten teho, niin soittaa suoraan poliisille. Että... Olisiko sinulla muuta sellaista mielessä, mitä haluaisit sanoa? On sinun kiusattu. On minunkin koulussa kiusattu. Miten? No, se oli sellaista vähän huuteluja. Sellaista. Huumipesut. Niin. Tämä oli melkein lumipesut. Ei se tunnu kivalta. Niin. Mutta aina, jos mä nähdään, että jotain kiusataan, niin, niin pitää mennä sinne auttamaan. Joo. Sellaisia terveisiä voitais lähettää. Joo. Joo. No kiitos. Joo.